Kuules nyt, kaveri. Elämä on, mitä se on. Mutta sinä et välttämättä ole juuri, mitä sä haluat olemaan. Tee itse itsestäsi sinä. Kenties jopa elämä muuttuu. Muuttaakin sinua ja sinä muutat elämääsi. Mennään. Yhdessä eteenpäin. Ei todellakaan käsi kädessä. Sinä kuljet omaa tietäsi ja minä rakkaani kanssa. Toivon mukaan sinullakin on rakas, jonka kanssa kuljet eteenpäin, rinnakkain, käsi kädessä, katse katseessa, sydän sielussa, sydän sydämessä, sielu sielussa. Se auttaa sinua ja häntä, ja se auttaa elämää myös. That's it. Näin helppoa tämä loppujen lopuksi on. Paratiisin, lähes paratiisi, tekeminen ja eläminen paratiisissa jo tänään. Näin ei tarvitse olla. Like me, alla omenapuun, riittää, olet alla lehtipuun. Näin.